No niin, tervetuloa kaikille. Niin kuin näette, Maisumerkan jatkuu taas sunnuntain merkeissä. Tässä on ollut parin päivän tauko. Ihan hyvä on tehnyt, ei ole tullut pelattua muutaman päivän tää peliä, niin... Ja päivitystäkin on odoteltu, mutta sitä ei ole näkynyt. En tiedä yhtään, milloin tullut ja mitä se tulee sisältämään. En ole jaksanut ruveta tiimistä niin lukenutkaan, että mitä sillä voi sisältää. Niin kuin pidetään se yllätyksenä. Pitää sitä tulee sitten. Mutta toivotaan, että tulee jotain hyvää sisältöä, niin saadaan taas uutta intoa tälle Summercar-sarjalle. Mitä tässä nyt viime viikkoina on tässä hiipunut tämä innostus vähän sen. Mutta kuitenkin videota tulee. Ja muutama viikossa. Se innostuksen mukaan aina. Nyt oli pari päivää tauko, kun ei ole oikein into ollut ja... The World of Tanksi. Se on mennyt vähän mukaan näistä, tullut pelattua muutama päivä tässä ja siitäkin on niinku julkaistu. Eilihän mä sen videon julkaisin ja sitten vielä siitä tulee lisää videoita. Mulla on parikin videoa niinku, tai pari niinku gameplaytä tekemättä, niinku valaaminen olisi, mistä niinku voisi tehdä videon. Ne tulee sitten joskus ajalla, niillä mikä kiire on. Oho, näköjään kustakin tulee. Teijaa, tällä näköjään yökin on. Kello on yksi yöllä. Ajattelin, että tuo jokeen lähen. Jokelle tarjoamaan kiljua, mutta sen nyt ei ainakaan onnistu vielä. Oho. Sillä on kuseetkin kiukalle. Käy vaan saunassa noppessa, antaa aikaa vaan kulutettua. Viian nuo jokeelle. Sitten varmaan käytävä kylällä ostamassa jotain. En tiedä, tarviiko me mitään ostaa, mutta voi hieman tuota kiljutarpeita ostaa, mehutonkkia, sokeria lisää ainakin, ja sitten tuo. Varmaan kyllä Janin kanssa leikittää tässä jotain. Tämmöistä peruselämää. Siitä nuinkin, mikä siinä on? Metsäsamppo. Kaikille hiuksille. No niin. Varmasti hyvä samppo, mutta tarviiko ei voi käyttää sitä. Tälläkin on taas niin pimmeitä, että en näe mitään. Tuo joutaa tuonne lattialle. Siitä vaan tulee, että... Kiskomman löylyä kiukan, siitä vaan. Yösauna. Mä en tiistaa yönä hyvä käydä saunassa. En noista autokasta ole vielä kasattua yhtään. Enempää. Tässä varmaan sekin tuonne fleetariloksen vettä se auto ja... Sano sille, että oikko ne... Tai sen kori oikko ainakin, sitten ne saatais kasattua se auto joskus. Voihan me samalla ottaa sekin kyytiin ja vie sinne, jos meillä on varaa se oikkoa. Sitten jos näkyy, että tuossa kartassakin näkyy olevan tuo tiikka, niin sillä on paskakeikakki sopivasti. Tekemistä on kyllä, kun vaan saa niinku niskasta kiinni ja niinku rupee tekemään. Tää kato, täällä on. Jaha, täällä on mopo. Mitä se täällä tekee? En kyllä yhtään tiedä, en muista miten se tänne on joutunut. Laitetaan se tuonne. Täällä on oikein penkikki. Jahas. Popo hissi. Tuohan nousekaan ylöspäin. Nyt se pysähtyi. Liitä nuivaa. Pitääkö se porukka kahtunut M-kisoja? Tännehän oli tuo... Tai no... Nyt on lauata, kun mä tää kuvaan, niin oli tuo... Suomi-Norja-peli. Oli aika tiukka peli kyllä. Aika naurettavaa peliä se tosissaan on, että varsinkin kun johtoasema on, niin sä ei saa mitenkään piettyä. Se aina tietää se johtoasema meni, niin kun meni vika-minuutilla meni se johtoasema. Mutta onneksi jatkoajalla saavat voiton, niin huomenna riittää parin pisteen voitto, niin on jatkossa, jos mä oikein ymmärsin. Niin... Mutta siellä tulee sitten joku Venäjä ja Ruotsi vastaan. Se on noutaja nopeasti. Pääsiäpä kesälomille porukka nopeammin. Laitetaan nuo kiljut tonne kyyttiin. Tehdään tämmöstä esivalmistelua. Sinne vaan. Täällä jonkun koirakin haukkuu tuolla. Varmaan jossain tuolla ulkona jossa kopissa. Ota häkissä koira jollain. Mikäs täällä on? Oviikin on tuossa. Pitää päästä nukkumaan kohta. Päästä jatkamaan matkaa. Telkkarit vaan kiinni. Siitä nui hypiittää trikjumppeja. Ja siitä nukko vaan nukkumaan.
niin. Ei helvetti, vielä yö. Onko se joukko kotona? No. Tehän tämmöis lava ja kuitti. Perushommia. Skipataan vähän aikaa, niin... Ei mene sitten multa oma aikaa, kun mä tulla oottelen. Tällä minunkin saa näitä videota enemmän tehtyä, kun käytetään oikoreittejä. Ja huomenna sitten ei tule mitään random pelivideoa. Tämä on vaan niinku huomisen video, eli sunnuntai-video. Se World of Tanks oli niinku random peli. Se niinku sillä nimellä vaan sitä nyt ei oo. Se oli niinku normaali nimellä, kun mä sitten olen kuitenkin tekemään enemmän videota. Hittoo. Haista vittu! No niin, tässä kahto, auto on täällä. Eli auto nyt ei tällä hetkellä niinku oo mitään, mikä vois irrota, eli... Voi jäädä hyvillä mieli tämä vettää. Leetarin pihan. Tehdään se homma ja vejetään se tonne. Siitä nui. Ja täällä on kalliakin kyyvissä. Mä käyn näköjään kaukoilla. Tuosta nui. Mitähän Jokke sanoo tästä autosta? Varmaan sanoo, että on hyvää makuusta. Liian paljon maistuu hiiva sinnekin varmaan. Siitä nui. Sitten varmaan sinne Fletarin pihan jaa, niin eihän mä sitä voi mitenkään hinata takaisin, kun se samassa kunnossa, eli... Varmaan sillä, niin kuin sillä pihalla pitää saada tämä auto loppuun sitten. Se on sitten minun ongelma. Ei se nyt paljon, se on moottori on kuitenkin kasattu, sen voi ottaa kyytiin ja... Osaatkin heittää kyytiin, niin kuin ei se mitään hätää sen suhteen oo. No joo. Minä ajan tuonne... Fletarin luokse, vaan tuonne ekana etä jokeen luokse, sitten Fletarin luokse sitten kylälle, eli... Nähdäänpä kohtaa. Nonni! Pojat on tehnyt kiljua, nyt lähettää myymään sitä. Ai ajaa sinne mehtään. Siellä on se... Peräjärven viinonmaistelija on, eli... Se on ihan tutkinnon tehnyt tuosta Jokke. Se on virallisesti, niin kuin virallisesti on kiljunmaistaja. Siitä löytyy paperit. Kaikki arvonimeet ja kaikki. Se on Suomen ensimmäinen kiljunmaistaja, tämä ukka. No terve! Mitä on Jokke? Mene säkin kotiis. Jokke. No, lappa sitä. Maista saas nyt se. Minkälaiset kiljut on paikat ennen? Joo. Nyt pitäis olla hyvä kiljo, jos ei yli käynyt. Joo, hyvä on. Taavet rahattomia. Aivan helvetti hyvää kiljua. Hei. Hei, mitä helvetti? Jumalauta. Sain joku saavutuksen. Misteri Kilju saavutuksen. Ne on varmaan että uutisia lisännyt viime päivityksessä. No. Tämmösiä pikkulisia. Ei mitään erikoista. Sieltä tulee junaakki. Voi harmi, kun et kerennyt tuon satsuman junaa alle. Ei helekatti. Miten voi olla auto näin rutuussa? Kahtokke nyt tää. Sillä on peili tullu ulos. Ei oo. Niinku penkki tulee läpi täältä. Vaikka tuo sisustus. Enpä oo tämmöstä autoa ennen nähnyt, että auto ois näin rutuussa. Siinä on saa takalampuissakin pikku väliä. Näköjään tuo... ja huhhuh. No on Fletar ainakin oikomista. Kyllä sitä voi vituuttaa, kun se puoleen hintaan vielä niinku... tekee kaikki hommat, niin kyllä sitä nyt, se rupeaa varmaan miettimään, että pitäisi ehkä ottaa se alee pois joskus. On nimittäin aika rusina nytte. Mutta joo. Jatketaan hommia. No niin, täällähän se rusina odottaa taas. Suuhun panijaa. Ei sillä tavalla vaan ihan oikeasti suuhun laittajaa. Laitetaan tämä romu tähän. Suunnille oikealle paikalle, niin te korjaakin tuo ukko tämän joskus. Siihen vaan sitkeän suhauksen satsumatyön, että sinne, niin siinä on hyvää. Hei, Fletari! Jahas. Tämä kautta paljon tuo kello on. Jahas, ollaan niinku 4 minuuttia ajoissa. No se kyllä jaksetaan odotella tässä. Fletari... Se on hommia, töitä ukolle.
Ai ai ai, täällä ukko vettää viinaa työajalla. Nyt. Ovi auki tai tehdään susta ilmoitus. Saakeli, nyt se ovi auki. Noniin, terve. Ei täällä paskaa kiinä niinkään. Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä Lappas. Sä niinku oikeesti kehtaat tuoda tollasen japsiromu tähän mun pihaan. Kun katso, mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. On. Toisaalta mulla on bisnes, mitä täällä pyöritetään. Jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka muutakin paljon. Siinä on näköjään korihinta. Moi voi. Se ei tietenkään riitä, eli me pitää tuo etuisäleikkökin korjata. Takaluukka menee, että oo. Konepeltiä ei oo. Lokaatujat korjattaan tietenkin. Vetupuskuri. Takapuskuri. Jahas. Hei, sä voit ottaa tuon mun verkun lainalta. Sinne meni 6 tonni. Oo sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joo, joka syö 5 litraa. Kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa. Kuin sinne vai, viinapulut jäänyt tuonne pihalle. Nyt lähettävä kylälle ostamaan hiljutarpeita. Tyhjentä se paska, voisi saada rahaa taas. Meillä on tuo rahatila niin heikko nytte. Sitten pitää vielä selvitä eteenpäin. No niin, oppa se nyt kiinni. Mä sain tuon auton päällä näköjään. To joo, palataan taas. No niin. Täällä ollaan. Hyvällä peräjärvessä. Paska keikalla. Siitä nuivaa. Oliko se tämä kaivo ees? Katsotaan päkkiä. Tyhjä vai täynnä? Täynnähän se on, jes. Liitään vaan sinne imu päälle. Hyi saatana. No. No niin, siellä on. Tuolla on vieläkin tuo meidän latoauto. No, se on siellä Peräjärven maamerkkinä voi olla. No tervee. Onko sä laihotuskuurille, kun laihot silmissä ukka? Tuo Peräjärven hulppeessa, eli missä samassa niinku seurassa, missä tuo Teemo oli painijana. Peräjärven hulppeessa, vai mikä se on? Tämä on siinä tuo pikajuoksi. Onko se seiväs hyppäjä? Tää? Tää? Haloo? Siinä on näköjään urheilujuomaa. Parantaa suorituskykyä, sitten on tuommoista jotta imettävää, mitä lie. En tiiä. Ja tuo aika tupakkaa, kun se ei niinku palaa mikään, eikä tuli päätä, niin mikähän tuosta olisi. Jotain dopingia se käyttää. Täällä on se harjoitussataa. Tätä se aina vettää, tätä on se 100 metrin viivaina vettää hirmu vauhtia. Se siitä. Kovaa jätkähän tämä on. Peräjärven piirimestarihan tämä kyllä on. No, alappa nyt tyhjentyä kakkakaivaa. Tässä on muutakin hommaa. Siitä, kiitos, kiitos. Hei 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 hei. Hei hei, saakin. No niin, nytten lähdetään Teimon luokse. Sillä on meille sokeria. Siitä käynyt nyt, ja siinä on mehutonkkiakin meille. Voi hitto, siellä jummi tuo. Voi jokeltää lisää kiljua. Tämä on kyllä vaikea. Miten mä tätä päästään nyt pois? Mahtuuko tuosta välistä? No antaa nyt valua sitä takaperin, on niin vaikea olla tämä ajaminen taas. Laitetaan vielä loville, niin saa tehoja. Tää se kahtelee. Ja sieltä postiluku yli. Tää posti ei se luukko, vaan laatikko. Aina on tuo pussi tuossa oottamassa. Onko tuolla kylähdillä mitään sanomista meille kokkeilla? Kavapunga! Siihen tippu. Kyläjani elämä loppu siihen.
Taakse tämä alkoi tämä kuolema ajo tällä. Onko tämä joku puki? Sinne vaan takaisinpäin. On sikiosella, olisiko vaan vai vasta syntynyt tuolta takapenkille. Se matkii minua. Näköjään se itsestä haluaa liikkua. Aini meillä mä osaatkin täällä, jahas. No. Lokkat. Terve, mitä nakki? Kaikki päivä. No mitäpä laitetaan? Laitetaan 6 kiloa sokeria, kilo hiivaa. Ja hyvää mieltä. Siinä on resepti tälle illalle. Ja sinä oot liimannut aatoikkunan tarra? Minkä tarra? On siinäkin saatana kallis tarra, kun että helvettiin tommosesta Suomen kuvasta, niin pitää maksaa monta sattua markkoita. Eihän se on. Purkkapaketista saisi halvemmalla noita. Hei. Se pitää olla se tietty tarra. Tää se pöyttää. Aitin varmaan puhuu sitä Fintarista, mikä takana on. Kyllä siellä on, siellä autossa on, mutta se auto on tuolla Freitarin pihalla. Käy kahtomassa, jos kiinnostaa. No, miten sulla on mennyt tuo elämä muuten? Hiljainen hetki valtaa. Kumpiko nauraa ensin tuijotuskilpailu? Naura nyt, Teemo! Vaan huijattiin. Kiitos ja tervetuloa uudelleen. Kiitos ja hellu rei. Tiina on se. Onko meillä miten paljon kisaa bensaa täällä? Varmaan olisi kaikki niinku järjen mukaista savetta, mutta nyt pitää tuo mukana. Unohin niinku. Voi. Meni väärinpäin tämän homma. Enhan mitään, sinun elämä on tämmöstä. Ja niin, saat mennä tuonne, minkä nyt lähettäis? Vai. Niin, tässä varmaan on hyvä, että otat kyytiä ainakin ensimmäiselle. En minä ruppe tankkaamaan tää auto sinne enempää, kun siinä kestää niin kauan, kun minä olen rahaakaan. Mäkin kyllä olen maksanutkaan sitä bensaa, kun minä sen ostanut, mutta dieseliä. Hei, Jani. Paikka. Otan tuo mukaan. Siitä nuin. On meillä poika kyyvissä. Mitkä nyt lähettää? Tässä ajat tuonne... Jaa, mä oon jumissa tässä niinkö. Jaa, mä oon kakkeri päällä. Hyvää huomio taas. Mitäs sä lähtenä tielle ajaamaan? Tehdä kolaari, itsemurha tai joku vastaava homma. Mulla ei tähän jaksoa muuta ole kuin kotiin ajaminen. Maksimissa auton kanssa, mutta siinä ei ole näkemistä. Mennään nyt vähän aikaa tätä tietä pitkin, katsotaan mitä kyläinille käy. Jos se niinku törmäisi johonkin tuolla matkalla, että mä sitten tietenkin tämä paska tuolla lentää katolla ja... Se on siinä se peli. Mutta kuitenkin jotain, ettei laittaa kotiin, kun käsit on tuolla. Mä sillä on hiase vaan tuolla. Hyviä yllätyksiä tulee koko ajan. Niin kuitenkin pitää kolttia, että saan saverttua peliä. Muuten tuo kauppakassi räjähtää silmille. Sitä ei halua kukaan nähdä. Nyt tulee ensimmäinen uhri. Tää semmonen heijari liike. Et päältä ajaa hullu. Tulla lentää mäkkiä pitkin vettä. Seuraava vaan. Sieltä taas heijari liike sitä. Sinne vaan. Tappo melkein. Laittava musiikki. Tämä on kyllä vaarallista touhua. Äkkiä kellan sitä. Kohta tulee se kaljareikka vastaan. Sieltä se tulee. Samaa liikaa. Yläkäällä tapaa! Jahas. Ei, täällä on nyt sapattunut iso kolaari auttakin. Minnekin se meidän auto hävisi takkaa? Eikö se on tuolla, joo?
Veikka tämä kolo nyt ei tästä oikein minnekään. Käyvät katsomassa henkilön vahingot tietenkin ensimmäisenä. Ei mitta, pää on taettunut, mutta se on näillä ukolla normaalia touhua. Nyt vaan odotellaan. Autoja. Ja sieltähän se saapuu, ensimmäinen uhri, älä väistänyt! Ai. Hei, ootko kunnossa? Täällä on pikku onnettomuus. Kaljarekka vaan kaatuu, ei siinä mitään, mutta lasti on tosi arvokas, niin... Se on Teemulle menossa tuo lasti, niin... Elää kohli sitä mielellään. Se ainakin yksi pullo hajosta on törmäksi johosta. Katsotaan vielä tuleeko lisää autoja. Sillä kojan pääs elävänä pois. Joka tää työntää. Näinäkö ei se oo kivi. Miten lausutaan hiljasta? Keskiviikko kuitenkin päivä parhaimmillaan. Ja taas sieltä tulee auto. Kuvetaan nyt lopettelemaan tämän auton jälkeen. Nimittäin tässä nyt ei oo niinku tekemistä enää, niin... Pahi on tapahtunut, jo kolari on tapahtunut. Rivalla olutlasti on mennyt hukkaan. Niin elämä on pilalla, nyt katsotaan vielä... Pilaako tämäkin elämänsä? Elää nyt siihen ajaa hullu! Ei oo totta, sinä ihan tyhmä jätkä. Painu helvetti. Pysähy nyt. Tulee toinen auto. Mennään kyytiin, niin ei kuolla. Driving mode. Ai hitto. Ei vittujen kevä. Jumalauta. Jahas. Tämmönen temppu tapahtui nyt täällä. Tämä ei ollut niinku minun tavoite ollut tämä homma, mutta... Voi ei voi sanoa muuta, että... Voi paskaa. Mennään nyt auto pois sitä välistä, niin mä saan oijottua tämän auton. Tässä on isoiksi, että me kuollaan tänne, että mä rekka jää tänne. Ajaa nyt pois sillä romulasta sieltä nyt. Eikö tää jostain tältä saa työnnettyä? Joo. Aika jumissa kyllä nyt se oleva. Joo, se on jumissa. Ei nyt ookka. Nyt oikean työntää. Aika rutuussa on kyllä tuo auto. Käy nyt menee perhana! Täällä on toinen kippu suu tullut. Tämähän tien näköjään tie on suljettu tällä hetkellä. On se kyläliikin tulla perässä häiritsemässä tää hommaa. No, käänny nyt! Ei oo totta. Tääkö tämä meidän urakka taas loppu? Ja niitäkin näkyy vaan tuo terävä perse. Taas osuu joku meidän persiin sen niinkin. No ei sentään. Elää! Ei oo totta. Otetaan kuvaa. Tässä tuli näköjään pitkä jakso. Meidän rekka jää nyt tänne, varmaan pitää tappaa itsemme. Jos tässä nyt ihmeitä tapahtuu, niin mitä tätä oijottua saa varmankaan. Ehkä. Voi voi, pitikö ruveta pelleilemään, niin kuin aina, tässä aina käy tälleen. Minä takapuolta työntämään. Voi voi. Oikki nyt, please, oikki, paskarekka, pääsin kotiin. Kotiin pääsin nukkumaan, nyt oikki. Ei se oo kaukana. Noniin. Nyt se on hyvin, kun nyt saat se kipahtua tuonne, se on hyvä homma. Kauppakaslikki, oi. Mikä se kohta, mistä tää pystyy työntämään tältä? Minä en muista ennen. Oliko se jostain täältä?
No kyllä tässä tapahtuu ehkä jotta. Tai sitten ei se nyt auto taisi jää tähän. Ei oo totta. Nyt kun mä savetan peliin, kun mä kuolen, se savettaa. Kauppaksi räjähtää tänne tielle. Ei se on niin, se on niin lähellä tuo, että tuo ei käännyt tuo rekka. Please. Elämä on näköjään pienestä kiinni. Varmaan kohta tulee auto persiin siitä ja kuollaan. No. Eikä sä muuta. Se on lopettava tämä homma tähän. Mä yritän tämä oikko, niin nähdään ensi jaksossa sitten mitä on tapahtunut. Turha täältä pyörittää sitä autoa. Sammutaan vaan se auto, se on siinä kiinni nyt. Tää joo, kiitos kaikille. Nähdään ensi jaksossa, se on... Morjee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 e